Seinäjoen kaupunginteatterissa puolestaan esitetään menestysmusikaalia Dance of Vampiresia. Vampyyrifani Lauralle on helpompaa kohdata vampyyreitä pimeässä teatterissa kuin eläviä ihmisiä. Suurin osa ihmisistä pelkää pimeän voimia ja yössä metsästäviä vampyyrejä. Mutta jotkut harvat taas pelkäävät ihmisiä ja fanittavat vampyyrejä. Kuten Laura, jolla on paniikkihäiriö. Hän on matkalla Seinäjoelle teatteriin, jossa on Dance of the Vampires-musikaalin fanitapaaminen. Miten se paniikkihäiriö sulla ilmenee? Tavallaan sellaisena tajunnan hämärtymisenä, todellisuuden tajun menetyksenä, sitten hyperventilaatiota, itkukohtaus pahimmillaan. Tässä niin kuin lihaskramppeja voi tulla. Sekin vaihtelee vähän. Kevyt versio on se, että vaan niin seinät tuntuu kaatuvan päälle. Tänään Seinäjoelle on tullut parikymmentä Dance of the Vampires-fania ihan Englannista ja Hollannista asti. Lauran pitää emännöidä heitä kaikkia ja häntä todella jännittää. Nice to meet you. Pari vuotta sitten tämä olisi ollut aivan mahdotonta. Laura, mikä sua jännittää eniten tänään? Julkinen esiintyminen englanniksi. Joskus talvi yönä yksin valvon ja mietin, mikä mieltä ahdistaa. Lauralla on tällaisia emännän velvollisuuksia, koska hän on Suomen Eclipsis-seuran puheenjohtaja. Eclipsis tekee modernia keskieurooppalaista musiikkiteatteria tunnetuksi. Yleensä Laura pystyy hoitamaan asiat netissä, mutta tänään hänen on kohdattava tänne kokoontuneet fanit. Dance of the Vampires perustuu Roman Polanskin elokuvan Vampyyrin tappajat. Tanz der Vampire on Keski-Euroopan suosituin kulttimusikaali ja jotkut fanit kiertävät maailmaa seuraamassa esityksiä. Sä oot nähnyt Dance of the Vampiresin yli 50 kertaa. Mm. Miksi? Siinä on jotain vaan hyvin kiehtovaa. Tämän teoksen Vampires on se niin kuin hirveän vapauttava puoli, että ne on tavallaan yhteiskunnan ulkopuolisia. Ja niin kuin, niin ei tarvitse oikeastaan välittää siitä, mitä niin kuin ihmiset ajattelee. Ei tarvitse välittää yhteiskunnan normeista, säännöistä. Ja siinä vaiheessa, kun on niin kuin itse hermostuu hirveästi siitä, mitä muut ihmiset ajattelevat, niin se ajatus semmoista täydellisestä vapaudesta on vapauttava. Ei, professori, ei! Mikä sulla aiheuttaa paniikkihäiriöitä? Se vaihtelee hirveästi. Useimmiten se on niin kuin uusien ihmisten tapaaminen, uudet tilanteet, sellainen, missä ei tiedä tarkalleen, mitä tekisi. Tuo yleinen epävarmuus. Sitä on varmaan kaikilla ihmisillä, mutta jokin mun päässäni painaa paniikkinappulaa siinä vaiheessa. Kuka siellä on? Väliajalla Lauraa jo pelottaa. Esityksen lopuksi hänen pitää emännöidä faneille kierros kulissien taakse englanniksi. Jännittääkö sua se tapaaminen? Eikä vähän. Mitä sä teet, jos sulle tulee paniikkokohtaus? Mä en oikeastaan voi tehdä siinä vaiheessa enää mitään muuta kuin tavallaan juosta pois siitä tilanteesta, etsiä jonkun rauhallisen paikan ja odottaa, että se menee ohi. Ja tietysti eri ihmisillä paniikkikohtauksia johtuu eri asioista. Mulla se on ihmiset. Siihen auttaa, niin kun, siihen auttaa lääkitys, siihen voi auttaa terapia, mutta loppujen lopuksi se homma täytyy tehdä oman pään sisällä. Teatteri on oikeastaan se on hirveän rauhoittava ympäristö, koska siinä voi vetäytyä tavallaan niin kuin katsojaksi, sivulliseksi. Mun ei tarvitse itse tehdä mitään, kukaan ei katso minuun. Et mä en pystyisi olemaan tuolla, mä pystyn istumaan täällä aivan mainiosti. Musikaaliesiintyjäthän on ihan, siis mun mielestä ainakin niin kuin esiintyjistä kaikkein rohkeimpia. Mm-hmm. Ja sitä on hirveän kiehtovaa katsoa, kun joku muu tekee sitä. Mä en itse pystyisi siihen. Ei noista kukaan noista vampyyreistä näytä paniikkihäiriöitä. Ei. So, welcome to the backstage tour and let's start. Hyvä Laura. Laura voitti pelkonsa jälleen kerran ja kierros meni mainiosti.